Niin, ChatGPT ei tuu viemään näitä hommia ainakaan minulta. Aunion Jaakko, 23 vuotta opiskelija ja kouluohjelmaa ajelen tämmöstä autoa. Intissä sai kipinän näihin rekkahommiin, että ekana kesänä ajoi jakelua ja sitten tokana kesänä tuli tähän Simeonille ajelle. Ja sen jälkeen on tässä Simeonilla ajellut niin kuin kaikki kesät ja joululomat ja muutenkin koulun ohella. Että ulkomailla ajoin näin, niin siis sehän niin kuin tämä ala niin kuin parasta. Näkee eri kulttuureja ja muutenkin vähän pääsee kielitaitoa käyttää ja mukavia kohtaamisia tulee. Itse asiassa tänä vuonna oli kans ihan hauska tuossa Ruotsin-Lapissa, kun siellä oli niitä puroja ja jokia näin, niin se oli kyllä ihan parasta ottaa virvelimessiin ja sitten aina kun vuorokausi lepoi jonnekin joen varrelle, niin uistinta heittää sinne 9-tuntisen ajaksi. Parhaita muistoja täältä viime kesältä, että